Noin, tervet teille taas tänne näin. Tervet teille ja nyt mä laitan teidät nyt väliaikaisesti tällä, että saatte mennä tänne. Ottakaa, kun mä näen tehty. Missä se on tossa? Tossa. Ei kun nimeni vähän. Tänne suuntaan. Jos on sinne katsotaan. Ja tälle puolelle. Se on jossain tossa. Tossa. Siinä aika hyvä. Siinä aika. Siinä on aika hyvä. Siinä saatte olla. Mitä nyt tehdään? Me tomaatit on kasvanut sinne. Tomaatit on kasvanut aika hyvin. Tai oikeastaan todella hyvin on kasvanut tomaatit täällä. Ja vai nyt me tarvitaan aivan. Ottakaa se. Hetki, kun mä nyt muistin joku. Että. Nyt mä palaan takaisin sinne teille, teidän kanssanne takaisin. Noin. Kelkos toi hetken tossa. Niin. Eli olin sanomassa, että tomaatit on kasvaneet todella hyvin. Paitsi että ne on kasvanut korkeutta ja pituutta ja tällain. Sinne on tullut myös todella paljon näitä tomaatteja tänne, tomaatin alkuja tänne. Näin tullut todella paljon tomaatin alkuja tänne. Tomaatin alkuja tullut todella paljon, kun tuossa näkyy muun muassa. Yksi tomaatti on kaksi. Ja oli kuulemma No mitä se tässä kiertyy, mä katson, kun totuuksia ollaan. Totuudessa ollaan, niin mun äitini oli myös silloin jonakoina laskenut, että niin tässä on jotain about. Tähän sen oli nyt sitten yhteensä. Se oli, olisiko se nyt ollut 15, 16, 17 tomaattia. Jotain 15, 16 tomaattia. 15, 16 tomaattia se oli, mitä sinne oli, mitä siihen on tullut nyt, että nyt kun ne vaan siitä sitten kypsyy nämä tomaatit, niin sitten hyvä. Jotain 15-16 tomaattia sinne oli tullut. Jotain 15-16 tomaattia, niin
oli tullut sinne, joka meinaa siis sitä. Meinaa siis sitä, että joo, meinaa siis sitä tämä, että tota, niin myös on, tänne on tullut hyvin tomaatteja ja ne on alkanut kypsymään sieltä, että ne on tässä aika sillä niin kuin hyvin kanssa. Tokihan siellä vaikuttaa sekin, että meikäläinen niin kuin ei ole ekaa kertaa näitä kasvattamassa, niin tota, nämä on kuule näitä kaikkia kasveja tällaisia. Täälläkin on paljon alkuja tuolla tuossa, niin mä oon niin kuin valinnut tähän oikein koko sen asteen ja oikein kasteluvälit, mitä tarvii olla sille. Ja oikeanlainen. Sitten mä oon välillä tällä välillä vähän tikulla pölyttynyt, välillä vähän pölyttynyt sitten. Jos muut, sit mä oon seurannut kosteusmittarilla kosteutta, niiden kostomuoto voitais tässä kertaa puoleen kattoakin niiden kosteusta ja sitten tätä voisi tästä mittaria kääntää vähän niitä. Näin ikkäästi, et siitä näkee siitä mittarista. Koste on nyt, kun meitä on tosiaan kun verran, niin näin on näin. Niin sitäpä sitä, niin me tuetaan tällä näitä, että täällä on näitä keppejä, on täällä nyt jonkun verran. Meillä on täällä, missä tää meni? Ei kun se on tuolla jo. Näin. Nyt me tuetaan näitä. Varmaan kannattaisi tulla periaatteessa tänne puolelle, niin te varmaan näette paremmin kuin mä tässä. Teen näitä juttuja. Janetkin voitais kyllä tehdä semmonen juttu. Eikö sehän oo muuten tossa aivan. Aivan. Lähetääks vaikka tästä tukemishommasta sen verran liikkeelle, että tota nyt saatais tää tästä laitettua. Nyt just taittaa kasta, kun sit se ei kasva. Tehdäänkö näin, että me tehdään kuule näin se homma, että mä saisin, oho. Me täytyis saada se vähän tosta, niinku näin. Me saadaan tosta ottaa. Missä menee nyt saada? Ei siis se saada mene missään vaan tämä naru. Naru menee jossain. Nyt kun me saatais tää naru tästä. Missä naru onko? Niin. Ei tullutkaan vielä, koska mikä se täällä on. Nyt mä sain siitä narusta laittaa näitä juttuja. Okei, haluatko tota tehdä sillä sillä, että se menee tosta kuitenkaan. Ja halutaan, että se menee tästä. Ja vitte tästä. Niin kuin tästä, että ei. Pistä joku. Nyt se menee tuonne minuuttaan. Näin. Sitten niin. Ja nyt mä vedin sen pois kokonaan sieltä. Ja koitellaan se uusia. Vedin sen kokonaan pois. Näin. Näin. Ja kun mä vedin sen tuosta. Missä on? Mahtavasti. Nyt meillä on se on tuolla, eikö tossa. Missä toi nyt? Eikö tässä on tää? Laitetaan se. Näin. Ikäästi. Tietysti. Noin. Laitetaan se siihen ja nyt kun hyppään taas toi
jostain vaikka tuosta lävitte. Noin. Sitten. Noin. Toi tuolta tulemaan. Noin. Näin me sitten voidaan sitten tehdä. Näin. Ja sitten me voidaan. Näin. Ikävästi. Noin. Tätä näin. Ja pysyy jalkassa olla kolme. No. Eiköhän siinä ihan hyvä. Ottakaa mä sakset täältä. Sakset, sakset, sakset. Noin, mä sanon, että ei ihan, että se lähde että jostain toista kohtaa. Sitten jotain tarkastellaan me muualla tukemista. Tuentaa jossain muualla. Täällä voisi olla tarvetta tuennalle. Joo, pistää siihen. Oho, varkotte, että... Pitää sitä paikallista. Täällä. Näin. Voi olla, että me tarvittaisiin tästä vähän tarttua. Alhaalla ei ole vielä niin pitkään, mutta tarvitsisiko siihen laittaa pientä tuon tämän tietä. Laitan tähän ylempään sitä isompaa. Tapahtuu täällä viisi, että saataan tästä toinen nappee. Laitetaan se tosta sitten. Ja sitten vedetään. Ei nyt ihan silleen varmasti vetämällä vedetä, että sinne poikkitaan. Mutta silleen varovasti liikutetaan vähän löystä, että tästä varovasti poikkitaan. Mä aloitan, että se olisi saada hyvin tästä. Tämä. Kun ollaan hyviä, kun sellainen homma lähtee putkiutumaan. Sen voidaan jostain. Tosta. Pitäisikö se laittaa ylempää periaatteessa laittaisi tästä? Ei laita siitä. Joo, niin se kannattaisi koko tuolla. Varmaan laittaa jostain tästä. Se tuenta menee. Näin. No sit se varmaan.
No. Onpa siitä. Ja taas me halutaan saada sillä lailla. Oi oi, älä sä. Tuolta taas, niin se onnistuu sillä asti. Laitetaan se tähän. Sitten. Sitten ensin tehdään tämmönen niinku, että menee täältä yksi tämmönen solmu tähän. Ei vielä kiristetä sitä, mutta tehdään semmonen solmu, mutta ei vielä kiristetä sitä. Sitten sen jälkeen vetää se, kun se on oikeassa rotavuotta ja kasvia tämän väliin. Sitten näin. Tulee sieltä pois. No nythän se lähti. Menee tuolta. Kun ei, tälle ei tarvitse. Ei missään tapauksessa kiertää. Täytyy vaan jätä. Joskin vaan. Olisiko se siinä? Siinä se voisi olla. Ja sitten. Täältä. Kun mulla saattaa haluamaan kohtaan. Sitten olisiko meidän tänne hetkinen ala. Olis sekin tossa aina. Nyt pidetään sitä kireellä, että se ei lähes kohta. Ja näin. Näin pidetään, kun täällä. No, siinä pidetään kireettelä kohta. Myös siitä ja sykkää tämmönen toinen suunta, joka niinku varsinaisesti lukitsee sen. Sitten kireellä. Ja sitten yleitä aloittaa. Nyt sen pitäisi jäädä tuohon. Vaan sitten tuollakin. Jos me nyt voi laittaa toinen pari muuten kohtoina sen. Toivottakaa mä tämän hakee sakset. Sakset, sakset. Näin. Mä laitan, taas muistetaan kun leikkaa tätä, niin sillä että ei niin paljon, että se pääsee irtomaan, mutta ei myöskään tarvitse ihan, mutta joku tommonen on varmaan aika. Noin. Sitten voidaan kokeilla, miten käytä. Se on siinä. Mä tarkoitan tälle tuonta. Kyllä tääkin tästä tulee kasvamaan isommaksi. Periaatteessa sinnekin voisi laittaa tuon. Laitaaks. No. Laitetaan sille. Hansen, että se tulee kasvamaan sitä iso. Hän just sopivasti jäi tästä tämmönen. Katte, jos me tällä saadaan. Saataisi se joku kesällä. Näköhän tämäkin tulee tästä isommasta kohtaa. Mistäkö se olisi järkevintä varmaan? Se olisi järkevintä varmaan jostain tosta vetää. Näin. Sitten tuolta vielä sitten.
palutaan on lehdetkin saa jäädä tonne, että ei muuten, mutta kato, kun jos ne menee rikki poikki, sitten se ei ole. Voidaan sit olla se oikea teko. Noin. Sitten. Mä haluan maan vaikka johonkin tuohon on ihan hyvä. Se on nyt talo, jossa kohti tässä on. Nyt lähti tätä kirjellä, että se kohta ei lähde. Siitä muuttamaan sitten. Vetää täältä. Tää lukitse pohjalla. Jostain. Ehkä ihan tosta. Täällä ei vähän mennä. Ehkä jossain. Jossain siinä voisi olla. Sitten otetaan. Toinen solma, joka pistää. Ei kun näin. No siinä kohtaa. Kun tää vetää vielä kolmannen, niin se pitäis kertoa. Noin. Ja sitten. Sitten otetaan tästä tämä koskiaikko. Noin, sitten katsotaan tarvitseeko vielä tota noin. Täällä päässä. Tarvitaanko täällä? Toskin voisi periaatteessa olla. Mitä siellä pitää? No sitten ollaan valmiita. Siihen vielä laitetaan, niin sitten ollaan valmiita. Elikkä. Tämä. Voit mennä tohon paikkaan, ei kun se on kyllä tuossa paikkaan. Tässä siinä. Tuosta. Ja sitten tämä. Tää on täältä. Tämä. Sitten taas varmaan, ettei noin jäätty. Elikkä.
Näin. Ehkä jotain siinä kohtaa hyvä. Sitten tosi tai kireellä. Kireellä siitä oikein kohta. Sitten pöydetään toinen lukitsevapalo. Sitten taas lukitsevapalo. Noin. Sitten vielä. Täältä. No. Noin, se alkaa olla siinä. Käydään vielä tarkkeella. Tietysti. Kyllä se nyt tältä puolelta näyttää hyvältä, tässä tältä puolelta. Ja nyt se näyttää aika hyvältä. Se on periaatteessa siinä. Eikö se ole siinä? Toi noin menee tossa noin. Tossa tekee tossa noin. Ja niin ne on siinä. Periaatteessa tämän voisi tehdä kyllä näin. Oho. Periaatteessa tän voisi laittaa tälle. Mä voin laittaa. Näin. Se voi olla siellä. Sitten toi kasvankin tuohon noin. Tekemään sitten jo. Ja hyvä. Ja. No, se on siinä. Se on siinä. Sitten mä käyn hakemaan täältä nää kivet, tämmöset kivet käyn hakemassa. Mä laitan tuohon suihkulähteeseen nää kivet vielä, niin sit mulla on kiu ready for it. Kivet. Noin. Nää kivet vielä. Suihkulähteeseen kivet. Mä laskisin aina, että tässä jokaiselle yhtä sorttia aina. Katsotaan, mä lasken tässä oottakaa. Mä laitan pöydälle jotain elokuvia. Tästä toi, ei tiedä, no se olkoon tossa. Yksi sortti, yksi. Sitten. Onks tää sama? Yksi, monta näitä on. Niitä on neljä. Kolme. Ja sitten. On neljä. Taittaa yksi tämä punertava, joka on yksi.
Onks tää punainen? Se on vähän sinne päin. Kaksi. Kolme. Tässä ei ole vielä semmoista. Valkoisia yksi. Kaksi. Kolja. Neljä. Täällä punertapalkki vielä, se on varmaan ehkä joku aika lähellä tätä sohtaa ja laitetaan tuohon tämmönen varmaan tai on tosi tärkeä joka on täällä 1, 2, 3, 4 1, 2, 3, 4 No se on ihan hyvä. Sit laitetaan asetta, lähdetään asettaa. Tuohon. Tuo valkoinen kyllä näkyy täältä ihan turha hyvin laittaa täältä. Hyvä. Yeah.
Sitten laitetaan tänne. Ja pienetään se. Tee varmaan ottaa pienemmistä alkuista. Tämä on tässä edessä käyttää. Parhaita siitä. Tämä valkoinen kökkäs varmaan. Olisiko tässä 4 henkeä. Noin kai. Noin. Voi olla siinä. Tää valkoa on Nyt ne kivet on siellä. Nyt ne koristaa siellä. Tää on hienosti koristeena siellä. Näin. Näin. Mutta tää oli tämmönen video. Me laitettiin tuosta tukea tuolla tomaatlevän tukea, joka vuonna erittäin hyvin. Ja se on hyvä asia saada sitä niinku lisäaineita. Sitten me laitettiin tähän nää koristekivet tähän suihkulähteeseen. Koristekivet laitettiin näin. Ja näin poispäin. Joo, siinä. Siinä ja tuota. Näin. Kiitos, tästä nähdään ensi videossa, joten, tai ensi tämmössä, ensi puutarhajaksossa nähdään sitten, mutta tota, siihen väliin voit olla periaatteessa vlogivideokin, mutta ensi puutarhajaksossa nähdään, joten moikka moi.